No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttu Laks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on pikkulauantain maratoni 1/40. Niinku, niin 1/50. Joo, näin paljon. Tulee joka keskiviikkona 40 saakka. Et, joo, hyvää pikkulauantaina kaikille ja meikäläinen on saapunut kodin töistä ja. Joo. Saavuttuu juuri kotiin. Joo. Eilen tuli vähän tilattua pizzaa. Ne oli vähän eilen tilattu pizzaa kukon kulmasta. Mä kerron yks hauska story eiliseltä kukon kulmasta tai kukon kulman reisusta. Nää omistaja, en sano nimeä, nää omistaja, jota omistavisin tämä ravintolan, niin no, mä nyt jätän nyt hetkeksi kertomatta, kun niin tarina jatkuu taas, niin eilen kun kävin koko kulmassa, niin se omistaja tuli puhumaan minulle siihen kassaan. Mistä se ostaa se ruoka ja niin poispäin. Se minun tuli puhumaan siihen ja sitten se sanoi, että mä olen hän tarkoitti minua, että sä olis niinku kanna-asiakas. Mä olin siellä, en mä nyt tiiä. Sitten juu, sä olis kanna-asiakas. Sitten mä, no. Okei, sitten. Mä olen sitten kanna-asiakas. Ja sitten se sanois tälle, se on se mun paras ystävä. Sen mä muistan niistäkin mun. Sitten sanoi, kiitos.
hauskoja tyyppejä tuolla. Mun mielestä siellä on hauskoja tyyppejä. Oli vaan pakko kertoa. Mut joo. Tää oli tässä tää päivä ja nähdään taas ensi viikon keskiviikkona tän videon parissa. Joo. Hei hei. No niin, terve. Kaikille se on jo tuloksi. Ja tää on vaan outro. Eli toivotan hyvää pikkulauantaita teille kaikille. Tää tulee aina video. Pikkulauantai video outroksi. Juu, hyvää. Pikkulauantai teille kaikille ja nyt alkaa pikkulauantai maratoni huomenna. Ja eli keskiviikkona. Että joo. Tulevalla keskiviikkona alkaa 30-päiväinen pikkulauantain maratoni. Joo. Kattokaa. Pysyinkään kuulolla sitten. Joo. Voi olla, että joo. Mutta niin. En tiedä milloin tulee, mutta saa nähdä. Milloin tulee eka päivä. Joo. Hyvää pikku lauantaina teille kaikille ja joo. Tää tulee sitten aina pikku lauantai videoihin loppuun, että joo. Se on hyvä. Hyvää pikku lauantaina teille kaikille, että joo. Jontuloks toivottaa, että joo, se on moro.